kaupunkiverstas toiminta siis lähti liikkeelle siitä, että tämä oli ihan helsinkiläisten toive. Eli 2013 pidettiin sellaisia osallistavan budjetoinnin työpajoja, missä helsinkiläisistä kysyttiin, että mihin he haluaa käyttää 100 000 euroa keskustakirjaston rahaa. Ja me saatiin sitten, kirjasto sai tavallaan sen toimeksiannon kaupunkilaisilta, että yksi näistä asioista, mihin halusi käyttää rahaa 20 000, oli sitten tämä kaupunkiverstasprojekti. Ja se oli ensimmäinen makerspace, mitä Helsingin kaupunkikirjastolla on ollut. Ja me oltiin silloin Lasipalatsilla. Siellä oli sellainen mediakirjasto nimeltä Kohtaamispaikka. Eli me ruvettiin rakentamaan sitä siihen sen mediakirjaston tavallaan päälle. Eli mistään niistä palveluista ei luovuttu, vaan otettiin sitten makerspace-palveluja siihen lisäksi. Ja me avattiin 2013 lokakuussa. Ja sitten kehitettiin pikkuhiljaa. Me kuunneltiin koko ajan toiveita, että minkälaista laitteistoa pitäisi olla, mitä asiakkaat toivoisilta palvelulta. Meillä ei tarvitse kenenkään tulla ihmettelemään sitä, että ahaa, täällä on 3D-tulosta, mutta mitenköhän tätä käytetään. Se meidän juttu on nimenomaan se, että ihan kaikki näihin laitteisiin, mitä meillä täällä on, saa koko ajan apua. Eli täällä on aina henkilökuntaa resurssoitu ihan sitä varten, että he auttaa ihmisiä. Oli se ompelukone, oli se rintanappikone, oli se 3D-tulostin, niin kaikkiin niihin saa apua. Niin se palvelu, se totta kai pyörii nyt jo hyvin, mutta ilman muuta, mitä kysytymmäksi se palvelu tulee, niin sitä enemmän me tarvitaan osaavaa henkilökuntaa. Kyllä aika monet kirjastot aloitteli, pakko kyllä sanoa, että me oltiin niitä ekoja, jolloin se ihan ensimmäinen, joka aloitti tämän toiminnan. Ja itse asiassa me ollaankin tehty tosi paljon myös sellaista niin kuin, tavallaan kirjastojen sisäistä koulutustyötä, että meillä käy ihmiset benchmarkkaamassa ja katsomassa, että miten palvelu toimii. Espoossa löytyy myös paja nimellä, esimerkiksi Isosta Omenasta löytyy hieno, hyvin varustettu paja, Sellosta löytyy. Ja ilmeisesti Turussa nyt ainakin aloitellaan 3D-tulostusta. Mä en nyt kyllä suoraan sanoen tiedä, että olisi ihan niin kuin sellaista, että löytyisi näin tavallaan kattavassa paketissa laitteet ja palvelu. Ei tänne on helppo tulla. Ja esimerkiksi kirjastothan oli ensimmäisiä paikkoja, missä oli nettiyhteys. Kun ihmisillä ei ollut kaikille vielä himassa koneita, millä päästä nettiin, sähköpostiin, niin kirjastot tarjosi ne. Joten on ihan järkevää, että me tarjotaan myös tämmöinen niin kuin 3D-tulostuksen tapainen asia. Kaikilla ei suinkaan ole 3D-tulostinta kotona, eikä välttämättä tarvikaan olla. Niin on järkevää ja ekologista, että ne on täällä yhteisessä käytössä. Ei ole järkevää, että kaikki omistaa näitä laitteita kotonansa, on järkevää jakaa ne. Ja toiseksi myös kaikilla kirjastoilla alkaa olla nyt se tilanne, että vaikka me ollaan suosittuja paikkoja edelleen, käynnit kasvaa, lainaus vähenee. Esimerkiksi musiikin lainaus menee alaspäin, koska on Spotify ja muuta. Kirjojen lainaus on edelleen meidän hittituote, mutta kyllä meidän täytyy keksiä myös jotain muita asioita, mitä me voidaan jakaa. Eikä me näe siinä mitään eroa, että hakeeko ihminen sen tarvitsemansa tiedon tai huvin, että onko se kirjan kansien välissä vai onko se sitten joku, minkä hän tulee tekemään. Mun mielestä sillä ei ole niinku mitään erityistä painoarvoeroa. No, me haluttiin just tällainen palvelu, missä kaikki voisi jakaa sitten ne omat tuotoksensa, mitä he on tehneet kaupunkiverstaalla. Ja sitten tuossa on niinku tavallaan reseptikirja, mikä löytyisi kaupunkiverstas.fi-sivuilta. Ja panostettiin siihen aika paljon, että tällainen tehtäisiin. Ja meillä oli myös semmoinen kuvaus, paikka valmiina, oltiin hankittu niin kuin kevyt kalusto sitä kuvaamista varten ja kaikki oli silleen, näin tämä hoituu. Aina ongelma vaan se, että kukaan ihminen ei todellakaan halua jakaa mitään kirjaston tarjoamalla alustalla. No, meillä on poiketen aika monista kirjaston makerspaces, mitä mä tiedän, niin meillä on todella tarvelähtöistä se tekeminen. Eli ihmiset ei niinkään tule enää ihmettelemään, että ahaa, täällä on laite, joka tuuttaa muovia. Silloin kun me huomattiin se ensimmäinen 3D-tulosti, niin silloin ehkä oli enemmänkin niin. Mutta tosi nopeasti sitten se odotus siitä, että mikä sen tuloksen niin kun tasoon nousi. Eli ihmiset haluaa, että se muovin kappale näyttää siltä, mitä he tarvitsevat johonkin. Eli ihmiset tekee varaosia, erilaisia pieniä prototyyppejä 3D-tulostimella, mutta varaosia prototyyppejä. Tarraleikkurilta tehdään esimerkiksi ikkunateippauksia, erilaisia, jos vaan haluaa tehdä joku teepaidan itselle tai lahjaksi. Siis ihan semmoista peruskäyttöasiaa. Meillä oli silloin, kun oltiin Lasipalatsilla sellaisen Trash Lab-nimisen porukan kanssa kiinteä yhteistyö. He kävi meillä korjaamassa niitä ihmisten esineitä kerran kuussa. Mutta he oli tämmöinen vapaaehtoispohjalla pyörivä porukka ja sitten heillä oli tavallaan se heidän oma agenda oli enemmänkin se, että he olisi toivonut tekevänsä sellaista, että ihmiset tuo jonkun laitteen, josta sitten niin kuin muunnetaan jonkinlainen toinen laite. Eli se oli vähän semmoista niin kuin pendausta enemmän. Mutta se sitten meni siihen, että ihmiset toi tehosekottimia ja niin kuin oli silleen, että korjaa ilmaiseksi. Niin se sit luovuttiin siitä toiminnasta, vaikka se oli totta kai meidän asiakkaille kauhean mukava yhteistyökuvio.
No, digitalisaatio merkitsee meille juurikin myös tätä, että mahdollistaa se, että ihmiset pystyy tekemään sellaisilla laitteilla, joihin ihmisillä ei ole varaa eikä ole järkeäkään hankkia kotiin ja opastetusti, nimenomaan koska vaikka meillä on ihan hyvä laitekavalkaadi nyt, meiltä löytyy se 3D-tulostimia, vinyylileikkureita, grafiikkatyöpistettä, niin ne kaikki laitteet on täysin merkityksettömiä, jos ei olisi sitä tärkeintä, eli sitä henkilökuntaa, joka auttaa siinä niiden käytössä. Et sä teet sillä laitteella mitään, jos et sä tiedä, miten sitä käytetään. Niin se, että me autetaan ihmisiä siinä tulemaan tutuus niiden laitteiden kanssa, näyttämään, mitä kaikki niillä voi tehdä. Ja sitten loppujen lopuksi se pallo onkin sit käyttäjillä, ja se on niinku ihan loputon se mielikuvituksen ja se mahdollisuudet, mitä ihmiset keksii. 5 tai 10 vuotta tästä eteenpäin on kyllä aika jännä kuvitella. Jos ajattelee, että 5 vuotta sitten, mikä se meillä nyt on, 2000, niin silloin 3D-tulostus alkoi olla silleen tosi hot potato. Ja nyt se alkaa olla vähän siis semmoista, että todella monet ainakin suunnilleen tietää, mistä on kyse. Mä luulen, että 3D-tulostuksessa esimerkiksi toi laitteiden taso tulee muuttumaan, se tulee paranemaan, ja todennäköisesti noi materiaalit, mitä siinä pystyy käyttämään, niin ne tulee myös tulemaan olemaan vaihtelevampia. Nyt me käytetään tuommoista biohajoavaa PLA-muovia, joka on siis maissiproteiinista tehty kompostoituva muovi. Niin varmasti tulee erilaisia materiaaleja, mitä siihen voi käyttää. Sitten en tiedä, että menisikö niin kuin, että ehkä tulee enemmän sellaisia hybridejä tämmöistä niin kuin digitaalisen käsityön ja perinteisen käsityön välillä. Mä luulen, että ihmiset keksii erilaisia keinoja yhdistellä ja käyttää niin kuin molempia tapoja. Mä luulen, mutta en mä tiedä, sen saa nähdä sitten, mitä 50 vuoden päästä tapahtuu.